mihin sä haluaisit haastaa suomalaisen rukoilemaan? Mä haluan haastaa suomalaiset rukoilemaan Suomen lasten, nuorten ja perheiden puolesta. Siis lapset ja nuoret siinä mielessä, että Jumalan todellisuus tulisi heille relevantiksi ja todeksi. Se Jumalan suuri kertomus, jonka osa me kaikki ollaan. Se on totta jokaisen lapsen, jokaisen nuoren kohdalla ja on tosi kova veto muuhun. Ja siihen, että se ei jotenkin kosketa sydäntä. Ja että jokainen lapsi ja nuori tulisi tuntemaan Jumalan ja hänen todellisuuden ja sen mahtavan suunnitelman, mikä Jumalalla on heitä varten. Ja vanhemmille tietenkin viisautta siihen kasvattamiseen ja aikuisena olemiseen. Onko Suomen nuoret ja lapset sinun sydämellä?